Ilta-Sanomista tultiin tekemään pieni haastattelu Magia Akatemia tähtihyökkääjä Juuso Wikgren. Juuso, mitkä on tunnelmat ensimmäisen oikeastaan murskaavan jyttyvoiton jälkeen? Voisi sanoa, että fiilikset on täydelliset. Voitettiin 8-0. Vastustajajoukkoissa Jyty Futsalissa. Siellä on muutama maajoukkuepelaaja. Kaikki A-B SM-pelaajia. Minäkin lopettanut jalkapallon pelaamisen Nappula-liigan jälkeen. Mut silti. Aivan uskomaton peli koko joukkueelta. Ei voi muuta sanoa. Täytyy kiittää vaan koko joukkueelta. Uskomaton fiilis. Selvä. Mitkä on ensinnäkin, mitkä on joukkueen tavoitteet sun mielestä seuraavalla kaudella? Joukkueen tavoite ihan selvästi. Me joudutaan aloittaa, lähdetään Hotsa-sarja pelaa. Me joudutaan aloittaa C-sarjasta. Mä lupasen. Me ollaan A-sarja finaalissa loppukaudesta. Mä lupasen. Se on meidän sarja. Koko Hotsalla. Magia Akatemia tulee hallitsemaan sitä. Mä lupasen. Entäs siirrytään näihin henkilökohtaisiin tavoitteisiin? Mitkä ne on sun mielestä sulle? Henkilökohtaiset tavoitteet, tietty, on vähän kovat paineet luvattu tuolla noihin nettisivuille. Se lukee pelirakentaja tehty ykkösenä on Aleksi Kokkonen. Mut mä kumminkin koitan paikata hyvin, koitan saada pistettyä sitä pallo liikkeelle, näin. No, en mä tiedä, mut siis mä koitan vaan saada sitä pallo liikkeelle. Koitan välttää niitä typerivirhejä näin. Ei mulla ole mitään sellaista suurempaa tavoitetta siihen niinku oma peli, kunhan ei tuu turhivirheitä. Mikäs palkinto niinku viehättää eniten näistä Akatemian palkinto vai? No, ei liity välttämättä pelipaikkaan, mutta mun ykköspalkinto on siihen, että tuohon Otto Vilo Memorial Trophyin joukkueen sieluun. Se on auki vielä. No, millainen on Juuso Wikgrenin treenausmetodit tulevalla kaudella? No, futsalin liittyen eihän mulla ole oikeastaan paljon mitään treenausmetodeja. Näin varsinkaan talvella. No, maanantaisin mennään pelaa. Harjoitellaan, vedetään kova reeni tuolla noin Lausteen salis. Näin. Mut no viikonloppuisin täytyy vedetään kova keitto ja sitä kautta jotain fiilistä siihen. Seuraava maanantaihin. Ja sieltä täytyy vedetään 110 lasia. Millainen on Juuso Wikgrenin arkipäivä? Arkipäivä? No, heräilesin aamulla. Aamulla sanotaan, että 9 tai 8-12 aikaa heräilee. Katso nyt, että jos yli 10 herää, niin todennäköisesti kouluja väliin. Odottelet, että kun kaveri soittaa tai itse soitaisit jollekin joukkuekaverille, lähetän tuolla Askani kahville. Vedetään hyvät sumpit siinä ja mietitään, että mitä tapahtuu ehkä seuraava viikonloppu ja näin. Ehkä lähetän taas jotain pesämetsästä, turha toivo, mut kokeillaan kumminkin ja näin. Ja siitä kotiin, vedän kunnon ateria siihen, vedän päiväunet. Siitä suunnilleen 4:30. Heräilen, menen koneelle, pistää jotain hyvä musiikki soimaan. Musiikki on todella tärkeä asia mun elämässä. Ja illalla sit kattelee jotain hyviä ohjelmia. Jos joku leffa tulee, katon sen ja sit nukkumaan. Millainen on mehun viikonloppu? Otetaan vaikka lauantai esimerkiksi. Lauantai? No perjantai tietysti on ollut kova keittoa. Lauantai heräilee siinä. Se tietty riippuu, että sanotaan 10-12 välissä heräilee. Pistää ensimmäisen käisi uulle tietenkin saman tien. Sit suihkuu. Kattelee ehkä vähän telkkaria siihen ekaan ja sit syömään. Tänään pistän kaverillekin puhelu. Yleensä Aleksi Kokkosen pistän puhelu sit saman tien. Et jos pääsis aloittele sinne ja tälleen, tai pääsis niinku. Yleensä Aleksi Kokkosen sit ja käyn kaljat ostaa sitä kaupasta. Tiedätte mistä on niinku halvin paikka. Käy sit Aleksi kaljat ja
tälleen, että katsotaan mitä loppuilta tapahtuu. Yleensä menee aivan sikailuksi. Vedetään kunnon keitto päälle ja koitetaan etsiä jotain hanhia. Selvä. No nyt meillä on aika käymään vähin. Mikä on Juuson lempimusiikki? Lempimusiikki. Ennen oli pelkkä transe, tämmönen amispop. Mut nykyään kaikki ruokanen, ikivihreät, kaikki menee. Lempibiisi. No on paha sana, en mä lähde nyt spekuloimaan tässä enempää, mut kaikki menee. Mä oon kaikki ruokanen musiikin suhteen nykyään. Se on hienoa. No lempiruoka ja lempijuoma. Lempiruoka on pakko sanoa isän tekemä makaronilaatikko. Ja totta kai lempijuoma on olut. No se oli helposti arvattavissakin. Millainen on mehun ihanen nainen? Ihanen nainen. Se on tummat hiukset, maagiset silmät. Niin kauniit kuin vaan voi olla. Ei pysty sanan kuvailemaan. Hymy on jotain tajaamaa. Siis jotain semmoista. Mä olen tavannut sen mun täydellisen naisen. Ihanen naisen. Mä oon tavannut sen. Siis siinä on jotain semmoista. Ei vaan pysty niinku kuvailemaan. En pysty kuvailemaan. Ja hei. Juu. Sä tiedät. Jos sä näet videoa, sä tiedät kenestä mä puhun. Selvä. Mitkä on Juuson elämän tavoitteet? Elämäntavoitteet. Mä haluan saada 2 lasta, kauniin vaimo, hyvän perheen, ehkä Turun ulkopuolelta asunnon ja sinne perustaa sen perheen. Selvä. Mikä on oikeastaan sun motto? Motto. Kyllä. Tää on helppoa, kokemuksen kautta. Koolla ei ole väliä. Se on hienosti sanottu. Kiitos Juuso, sulle tässä haastattelussa. Kiitos. Mä tehdään mielellään vielä uusi myöhemmän ajankohdan parissa.